Oppitunti 1. Kunnostusvinkkejä. Arvostan ehdotuksianne sopimuksesta. Kuulostaa suunnitelmalta. Kun kaikki on paikallaan, voimme jalostaa sitä yhdessä. Täsmälleen. Yhteistyö auttaa meitä luomaan vankan lopputuloksen. Kyllä. Rakastan yhteistyötä varmistaakseni, että kaikki on täydellistä. Oletko ajatellut mitään erityisiä muutoksia, jotka voisivat parantaa projektia? Mielestäni meidän pitäisi keskittyä asetteluun tilan maksimoimiseksi. Se on hieno idea. Hyvin harkittu ulkoasu voi olla suuri ero. Kyllä. Mietitään myös materiaalit laadun varmistamiseksi. Täysin. Olen innoissani nähdessäni, kuinka ideamme yhdistyvät. Oppitunti 2. Turvallisuussuunnittelu. Tietysti turvallisuus ennen kaikkea. Tehdään tarkistuslista varmistaaksemme, ettemme unohda mitään. Se on hieno idea. Tarkistuslista auttaa pitämään kaiken järjestyksessä. Täsmälleen. Meidän tulee ottaa mukaan hätäyhteystiedot ja ensiaputarvikkeet. Kyllä. On tärkeää varautua kaikkiin odottamattomiin tilanteisiin. Oletko koskaan joutunut käyttämään hätäpakkausta ennen? Onneksi ei, mutta on lohdullista tietää, että se on siellä tarvittaessa. Minusta tuntuu samalta. Valmistautuminen on avain turvallisuuden tuntemiseen. Täysin. Otetaan aikaa perusteellisen tarkistuslistan luomiseen. Hyvä suunnitelma. Haluan varmistaa, että olemme täysin valmiita. Oppitunti 3. Tupakointiongelmat. Se ei todellakaan ollut reilua ihmisiä kohtaan, jotka eivät tupakoineet. Heidän vaatteensa haisi aina savulta. Kyllä. On turhauttavaa, kun muiden valinnat vaikuttavat sinuun negatiivisesti. Täysin. Mielestäni jokainen ansaitsee savuttoman ympäristön. Olen samaa mieltä. Julkisten tilojen tulee olla mukavia kaikille. Oletko nähnyt parannuksia paikoissa, joissa käyt? Kyllä. Monissa ravintoloissa on nyt tupakointialueet. Se on askel oikeaan suuntaan. Se tekee ulkona syömisestä nautinnollisempaa. Ehdottomasti. Toivon näkeväni useampia paikkoja, jotka noudattavat samanlaisia käytäntöjä. Minä myös. Se on välttämätöntä kaikkien suojelijoiden hyvinvoinnille. Oppitunti 4. Historiallinen konteksti. Tasangon yli kulkevilla rautateillä oli valtava vaikutus alueen kehitykseen. Kyllä, ja aidat rakennettiin maatilojen ja karjatilojen ympärille omaisuuden suojelemiseksi. Täsmälleen. Se muutti maisemaa ja ihmisten vuorovaikutusta maan kanssa. Ehdottomasti. Lakimiehet tarkkailivat myös laitonta toimintaa. Se on totta. Laajentuminen toi sekä mahdollisuuksia että haasteita. Kyllä, se muokkasi yhteisön dynamiikkaa merkittävillä tavoilla. Oletko lukenut tietyistä tapahtumista tuolta ajalta? Minulla on. Kiistat maaoikeuksista olivat erityisen mielenkiintoisia. Nuo historialliset jännitteet resonoivat edelleen eri keskusteluissa. Oppitunti 5. Villieläinten kohtaamiset.
Näen usein oravia takapihallani, niitä on niin viihdyttävää katsella. He todella ovat. Joskus näen myös pesukarhun tai maaoravan. Kuulostaa ihanalta. Villieläin voi olla niin vilkasta esikaupunkialueella. Kyllä. On mukavaa olla yhteydessä luontoon kotona. Oletko koskaan yrittänyt ruokkia niitä? Minulla on. Vain vähän, on hauska nähdä heidän lähestyvän. Sen täytyy olla ihana kokemus. Se todella on. Pelkästään heidän pelaamisen katsominen voi piristää päivääni. Olen samaa mieltä. Luonto tuo niin paljon iloa elämäämme. Oppitunti 6. Ostossuunnitelmat. En voisi olla enempää samaa mieltä. Suunnitellaan pian uusi ostosmatka, eikö niin? Täysin. Minulla oli hauskaa ostoksilla kanssasi viime kerralla. Minä myös. Ystävän kanssa soppailu on aina hauskempaa. Täsmälleen. Mitä aiot ostaa tällä kertaa? Tarvitsen uusia vaatteita tulevalle kaudelle. Se kuulostaa hyvältä. Etsin asusteita päivittääkseni asujani. Täydellinen. Tehdään lista kaupoista, joissa haluamme vierailla. Kyllä. Minulla on mielessäni muutama putiikki, joihin haluaisin tutustua. Hienoa. En malta odottaa, mitä löydämme. Oppitunti 7. Naapuriasiat. Voi ei, se on turhauttavaa. Mitä teit naapureillesi? En aluksi tiennyt kuinka käsitellä sitä, mutta päätin puhua heidän kanssaan. Se on hyvä lähestymistapa. Viestintä voi usein ratkaista ongelmia. Kyllä. Selitin huoleni, ja he olivat yllättävän ymmärtäviä. Se on hienoa kuulla. Onko he tehneet muutoksia? He suostuivat pitämään melun hiljaa, mikä oli helpotus. On aina parempi puuttua ongelmiin suoraan sen sijaan, että annat niiden pahentua. Täsmälleen. Tunsin oloni paljon paremmaksi sen puhumisen jälkeen. Olen iloinen, että se onnistui. Kannustetaan edelleen avointa viestintää yhteisössämme. Oppitunti 8. Niagaran putousten tutkiminen. Oletko kuullut kasvihuoneista lähellä matkaa putousten takana? Kyllä. He ovat tunnettuja kauniista kasveistaan ja kukistaan. Minusta on kiehtovaa, kuinka he viihtyvät näin ainutlaatuisessa ympäristössä. Täysin. Ja väliin jäänyt venematka Niagaran rotkon putousten pohjoispuolelle on myös kohokohta. Se kuulostaa jännittävältä. Olen aina halunnut kokea putoamisen läheltä. Sinun todella pitäisi. Veden sumu ja ääni ovat henkeä salpaavia. Voin kuvitella. Sen täytyy olla hieno tapa arvostaa luonnon voimaa. Ehdottomasti. Suunnitellaanpa matka sinne jonain päivänä yhdessä. Haluaisin sen. Siitä tulee unohtumaton seikkailu. Oppitunti 9. Luottavainen viestintä. Kyllä, säilytin katsekontaktin ja käytin itsevarmaa kehonkieltä esityksen aikana. Se on upeaa.
Se todella auttaa välittämään viestisi tehokkaasti. Täsmälleen. Tunsin itseni enemmän hallitsevaksi ja sitoutuneeksi yleisöön. Harjoittelitko etukäteen? Kyllä, harjoittelin useita kertoja tunteakseni oloni mukavaksi. Se on fiksu strategia. Valmistautuminen on avainasemassa julkisessa puhumisessa. Täysin. Uskon, että se muutti merkittävästi toimitustani. Olen ylpeä sinusta. Itseluottamus voi todella muuttaa lopputuloksen. Kiitos. Jatkan harjoittelua parantaakseni entisestään. Oppitunti 10. Viestinnän parantaminen. Ole varovaisempi ja käytä oikeinkirjoituksen tarkistusta ensi kerralla, eikö niin? Kyllä, se on hyvä pointti. Minun on kiinnitettävä enemmän huomiota yksityiskohtiin. Täysin. Se voi todella parantaa työsi laatua. Hienoa. Uskon, että voit parantaa kirjoitustasi keskittymällä selkeyteen. Olen samaa mieltä. Selkeys auttaa välittämään ajatuksia tehokkaammin. Kyllä. Varataan hetki aikaa toistemme töiden arvioimiseen. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Palaute on aina hyödyllistä. Ehdottomasti. Yhdessä voimme kehittää kirjoitustaitojamme. Odotan sitä innolla. Oppitunti 11. Päivittäistä varakauppa. Lisäksi kahvi on loppumassa. Okei, lisään sen listaan. Se on välttämätöntä aamuisin. Kyllä. En voi toimia ilman aamukahviani. Sama täällä. Mitä muuta meidän pitää poimia? Meidän pitäisi saada hedelmiä ja välipaloja viikolle. Hieno idea. Tuoreet hedelmät ovat aina terveellinen välipala. Täsmälleen. Varmistamme, ettemme unohda tällä kertaa mitään. Tarkistan ruokakomero 2 kertaa ennen kuin lähdemme ulos. Täydellinen. Aina on hyvä olla valmistautunut. Oppitunti 12. Paikallinen etsintä. Mitä muuta tutkittavaa tällä alueella on? Voit myös vierailla läheisessä majakassa, se on loistava paikka valokuville. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan luonnonkauniita näkymiä. Kyllä. Majakasta on kaunis näkymä rannikolle. Haluaisin nähdä sen. Onko lähistöllä polkuja? Kyllä, on kävelyreittejä, jotka johtavat upeille näkymille. Täydellinen. Nautin retkeilystä ja ulkoilusta. Minä myös. Suunnitellaan päiväretki tutustuaksemme siihen kaikkeen. En malta odottaa seikkailuamme. Oppitunti 13. Ruuanlaitto yhdessä. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Suunnitellaan se. Kyllä. Tuon ainekset uuteen reseptiin, jota haluan kokeilla. Ihana. Tykkään kokeilla uusia ruokia. Minä myös. Yhdessä ruuanlaitto on aina niin hauskaa. Täysin. Se tekee prosessista miellyttävämmän.
Mitä ruokaa aiot tehdä? Ajattelin pastaruokaa tuoreista vihanneksista. Se kuulostaa herkulliselta. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä. Sovitaan päivämäärä ruoanlaittohetkellemme. Oppitunti 14. Nesteytysvinkkejä. On tärkeää juoda vähintään 8 lasillista vettä päivässä. Erinomainen. Nesteytys on välttämätöntä hyvän terveyden kannalta. Kyllä. Se auttaa parantamaan energiatasoa ja yleistä hyvinvointia. On myös tärkeää katsoa, mitä syömme nesteytyksen ohella. Täysin. Tasapainoinen ruokavalio täydentää nesteytystä täydellisesti. Onko tarpeeksi veden juominen mielestäsi haastavaa? Joskus kyllä. Yritän pitää vesipullon mukana. Se on hyvä strategia. Minusta se on myös hyödyllinen. Kannustetaan toisiamme pysymään nesteytyksessä. Oppitunti 15. Koulutuskulut. Jotkut ohjelmat vaativat keskimääräistä lukukausimaksua, joka voi olla melko korkea. Kyllä, olen huomannut, että lukukausimaksut ovat nousseet viime vuosina. Se on huolestuttavaa, varsinkin kun hallitukset ovat luovuttaneet rahoitusta. Täysin. Se rasittaa opiskelijoita ja heidän perheitään. Oletko tutkinut stipendejä tai taloudellisia tukivaihtoehtoja? Minulla on. Opiskelijoille on tarjolla hienoja resursseja. Se on hyvä kuulla. On tärkeää tutkia kaikki vaihtoehdot. Kyllä. Ennakkosuunnittelu voi vaikuttaa merkittävästi. Jatketaan tutkimusta yhdessä. Tiedon jakamisesta on aina hyötyä. Oppitunti 16. Perheaika. On tärkeää, että jää aikaa paitsi työskentelyyn myös lukemiseen ja leikkimiseen. En voisi olla enempää samaa mieltä. Perheen aika on välttämätöntä ihmissuhteiden rakentamiselle. Täsmälleen. Keittiön pöydän ääressä tekemämme suunnitelmat ovat elinikäisiä. Kyllä. Rakastan sitä, kuinka ne hetket luovat kestäviä muistoja. Millaisia aktiviteetteja teillä on mukava tehdä yhdessä perheenä? Rakastamme lautapelejä ja ruoanlaittoa yhdessä. Se kuulostaa hauskalta. Ruoanlaitto voi olla niin yhdistävä kokemus. Se todella on. Lisäksi jokainen valmistaa suosikkiruuansa. En malta odottaa kuulevani seuraavasta perhejuhlistasi. Oppitunti 17. Välipalavaihtoehdot. Kahvilassa on niin paljon leivonnaisia, joista voit valita. Se kuulostaa ihanalta. Rakastan kokeilla uusia leivonnaisia. Täysin. Voimmeko tilata välipaloja huoneeseemme? Kyllä se olisi täydellinen. Niistä on mukava nauttia mukavasti. Onko sinulla suosikkileivonnaisia, joita haluat kokeilla? Olen viime aikoina halunnut suklaakroissantin. Nam. Taidan mennä hedelmätorttiin. Hieno valinta. Ne ovat aina niin virkistäviä. Tehdään tilauksemme ja nautitaan herkuista. Oppitunti 18. Muistojen pohtiminen.
Jotkut surullisista muistoista ovat tuskallisia, mutta ne ovat kaikki osa elämääni. Ymmärrän sen. On tärkeää tunnustaa ne. Kyllä. Ne muokkaavat keitä me olemme ja kuinka kasvamme. Täysin. Onko sinun mielestäsi hyödyllistä puhua näistä muistoista? Joskus kyllä. Jakaminen auttaa minua käsittelemään tunteitani. Se on terve lähestymistapa. On hyvä, että on joku, jolle puhua. Olen samaa mieltä. Entä sinä? Miten käsittelet surullisia muistoja? Haluan kirjoittaa ne muistiin, se auttaa minua vapauttamaan tunteita. Tuo kuulostaa terapeuttiselta. Tuetaan edelleen toisiamme pohdinnassamme. Oppitunti 19. Asuntohuolet. Monet nuoret kamppailevat asuntolainansa kanssa nykyään. Kyllä, se on rankkaa. Useimmilla ei ole sellaiseen varaa, etenkään nykymarkkinoilla. Se on huolestuttavaa, varsinkin kun opiskelijoilla ei ole varaa tarvitsemaansa koulutukseen. Täysin. Koulutus on erittäin tärkeä tulevaisuuden menestyksen kannalta. Oletko törmännyt ohjelmiin, jotka auttaisivat tätä? Olen kuullut joistakin stipendeistä, jotka voivat keventää taloudellista taakkaa. Se on hienoa. On tärkeää tukea opiskelijoita unelmiensa toteuttamisessa. Kyllä. Jatketaan sanan levittämistä näistä mahdollisuuksista. Olen samaa mieltä. Tietoisuus voi tehdä suuren eron. Oppitunti 20. Seikkailun suunnittelu. Suunnittelen ikimuistoista seikkailua syrjäisessä maassa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Minne aiot mennä? Harkitsen matkaa Uuteen-Seelantiin, siellä on niin kaunista. Vau! Olen kuullut maisemien olevan henkeä salpaavia. Kyllä. Vuoret ja järvet sopivat erinomaisesti ulkoiluun. Voisitko jakaa matkasuunnitelmasi kanssani, kun olet suunnitellut sen? Tietenkin. Haluaisin saada palautettasi. En malta odottaa, että pääsen kuulemaan kaikista seikkailuistasi. Siitä tulee uskomaton kokemus, varmasti. Oppitunti 20. Viikonloppusuunnitelmat. Hei, mitä teet tänä viikonloppuna? Ei paljon, ota vain rauhallisesti. Miksi kysyt? Ajattelin, että olisi kiva lähteä pienelle seikkailulle. Se kuulostaa hauskalta. Mitä sinulla on mielessä? Ehkä päiväretki vuorille patikointia varten. Rakastan sitä ideaa. Raitis ilma ja luonto kuulostaa virkistävältä. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa rentoutua viikosta. Suunnitellaan se ja löydetään hyvä polku tutkittavaksi. Olen innoissani. Siitä tulee täydellinen viikonloppumatka. Oppitunti 22. Tiimiyhteistyö. Kyllä, osallistun virtuaaliryhmän kokouksiin ja chatin säännöllisesti. Se on hienoa. On tärkeää pysyä yhteydessä tiimiisi. Täysin. Se auttaa ylläpitämään yhteistyötä ja tuottavuutta. Ovatko virtuaalikokoukset mielestäsi tehokkaita?
Ne voivat olla, varsinkin kun kaikki ovat kihloissa. Olen samaa mieltä. Selkeä viestintä on avainasemassa näissä asetuksissa. Kyllä. Yritän aina olla valmis antamaan päivityksiä ja palautetta. Se on fiksu strategia. Se pitää kokoukset keskittyneenä. Jaetaan lisää vinkkejä virtuaalisen tiimityön parantamiseen. Oppitunti 23. Kokousaika. Mihin aikaan olet menossa noin kello 17? Onko se sinulle kätevää? Kyllä, se toimii minulle täydellisesti. Hienoa. Varmistan, että olen valmis siihen mennessä. Pitäisikö meidän tavata ensin kahvilassa? Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Rakastan heidän kahviaan. Minä myös. Tulee olemaan mukavaa nauttia lämpimän juoman kera. Kyllä, odotan innolla keskusteluamme. Sama täällä. On aina mukavaa viettää aikaa yhdessä. Oppitunti 24. Viikonlopun pakoideoita. Hei. Ajattelen viikon loppumatkan suunnittelua. Onko ehdotuksia? Se kuulostaa jännittävältä. Oletko harkinnut rantaa? Kyllä. Pidän ajatuksesta rentoutua meren rannalla. Aaltojen ääni on niin rauhoittavaa. Täsmälleen. Se on täydellinen pakopaikka hälinästä. Entä mökki vuoristossa? Sekin voisi olla virkistävää. Se on hieno idea. Rakastan luonnossa olemista. Tarkastellaan molempia vaihtoehtoja ja katsotaan, mikä sopii parhaiten. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan seikkailuamme. Oppitunti 25. Huonevarustelu. Onko huoneissa elektroniset mukavuudet? Kyllä, heillä on yleensä kaikki mitä tarvitset mukavaan oleskeluun. Se on hyvä tietää. Arvostan aina moderneja mukavuuksia. Täysin. Se tekee matkustamisesta niin paljon helpompaa. Pitäisikö meidän myös tarkistaa wifi-yhteys? Kyllä, se on välttämätöntä yhteydenpitoon. Olen samaa mieltä. On hienoa, että sinulla on tämä vaihtoehto tien päällä. Muista kysyä kaikista mukavuuksista varauksen yhteydessä. Ehdottomasti. Se auttaa meitä valitsemaan parhaan yöpymispaikan. Oppitunti 26. Lomaperinteet. Rakastan ideaa poron vetämästä reistä loman aikana. Täysin. Se on niin maaginen kuva, varsinkin lapsille. He uskovat, että joulupukki täyttää heidän sukkansa leluilla ja herkkuilla. Kyllä. On jännittävää ajatella sitä iloa, jota se tuo jouluaamuna. Onko sinulla jotain erityisiä perinteitä, joita noudatat lomien aikana? Koristelemme aina yhdessä puun ja leivomme keksejä. Se kuulostaa hauskalta. Tykkään tehdä piparkakkutaloja perheeni kanssa. Nuo perinteet luovat niin upeita muistoja, eikö niin? He todella tekevät. Tänä vuonna juhlitaan yhdessä.
Oppitunti 27. Järjestämisvinkkejä. Se on hieno idea. Minun on vaikea löytää tavaroita sotkuisesta huoneestani. Ymmärrän täysin. Se voi olla ylivoimaista, kun asiat eivät ole paikoillaan. Täsmälleen. En ole varma, mistä aloittaa järjestäminen. Oletko harkinnut säilytysastioiden tai hyllyjen hankkimista? Luulen, että se voi auttaa. Minun täytyy luoda tiettyjä tiloja. Kyllä. Merkintälaatikot voivat myös helpottaa tarvitsemasi löytämistä. Se on fiksu vinkki. Kokeilen sitä ehdottomasti. Suunnitellaan päivä yhdessä huoneenne järjestelyihin. Arvostaisin sitä. Se tekee prosessista hauskempaa. Oppitunti 28. Kotitreenit. Voit kokeilla käsipainoja tai vastusnauhaa voimaharjoitteluun kotona. Tuo kuulostaa hyvältä idealta. Olen halunnut aloittaa harjoitusrutiinin. Se on kätevää, varsinkin jos et pääse kuntosalille. Kyllä. Lisäksi voit tehdä sen milloin tahansa, mikä sinulle sopii. Täsmälleen. Onko sinulla mielessäsi erityisiä kuntotavoitteita? Toivon rakentavani lihaksia ja parantavani kestävyyttäni. Se on mahtavaa. Voiman ja kardion yhdistelmä auttaa tässä. Täysin. Motivoikaamme toisiamme pysymään johdonmukaisina. Olen mukana. Voimme jakaa edistymisemme ja pitää toisistamme vastuullisia. Oppitunti 29. Luonnon kauneus. Tie oli elossa ja kaikki liikkui tuulen takia. Se kuulostaa kauniilta. Luonto voi olla niin dynaaminen. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka puut heiluvat ja lehdet tanssivat. Rakastan sitä. Se saa minut arvostamaan elämän pieniä asioita. Täsmälleen. Oletko koskaan kokenut kovaa tuulta vaeltaessasi? Kyllä. Se on innostavaa, mutta joskus myös hieman pelottavaa. Olen samaa mieltä. Se lisää jännitystä seikkailuun. Ehdottomasti. Meidän pitäisi suunnitella vaellus tuuliselle päivälle. Se kuulostaa täydelliseltä. Yritetään yhdessä luonnon voima. Oppitunti 30. Ystävälliset teot. Pienet eleet ovat aina arvostettuja. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka pieni ystävällisyys voi piristää jonkun päivää. Täysin. Jopa hymy voi vaikuttaa. Olen samaa mieltä. Ne pienet asiat rakentavat yhteisöllisyyden tunnetta. Oletko nähnyt äskettäin sinua koskettavia ystävällisiä tekoja? Kyllä. Joku maksoi kahvini toissapäivänä, ja se piristi aamuni. Se on niin söpöä. Rakastan, kun ihmiset tekevät sellaisia asioita. Minä myös. Se inspiroi minua maksamaan sen eteenpäin. Jatketaan ystävällisyyden levittämistä kaikkialle. Oppitunti 31. Helpot ohjeet. Toki, käänny vasemmalle seuraavasta risteyksestä ja kävele suoraan. Kuulostaa riittävän yksinkertaiselta.
Arvostan selkeitä ohjeitasi. Se on todella yksinkertaista, kun tiedät tien, mutta se voi olla hämmentävää uusille tulokkaille. Täysin. Maamerkit todella auttavat myös navigoinnissa. Eikö? On aina helpompaa, kun sinulla on jotain tunnistettavaa opastamassa sinua. Olen samaa mieltä. Se on kuin mielessäsi olisi henkinen kartta. Täsmälleen. Lisäksi se tekee matkasta nautinnollisempaa, kun tiedät minne mennä. Kyllä, ja voit ihailla nähtävyyksiä matkan varrella murehtimatta eksymisestä. Se on paras osa. Uusien paikkojen tutkiminen on kokemus. Oppitunti 32. Arvosteluilla on merkitystä. Hyvän löytäminen voi olla hankalaa, mutta suosittelen tarkistamaan online-arvostelut. Se on niin fiksu lähestymistapa. Arvostelut voivat todella ohjata sinut oikeaan suuntaan. Täsmälleen. Ne tarjoavat oivalluksia, joita et ehkä saa pelkästä tuotekuvauksesta. Ja on mielenkiintoista, kuinka ihmiset jakavat henkilökohtaisia kokemuksiaan, jotka voivat olla hyvin kertovia. Kyllä. Se on kuin saisi neuvoja ystäviltä, vaikka et tuntisikaan heitä henkilökohtaisesti. Rakastan sitä puolta. Se tekee päätöksenteosta niin paljon helpompaa ja tietoisempaa. Varmasti. Lisäksi voit havaita kaikki punaiset liput, jotka voivat viitata huonoon valintaan. Ehdottomasti. Se säästää sinua tekemästä virheitä, jotka olisi voitu välttää. Kyse on älykkäistä kuluttajista tämän päivän markkinoilla. Oppitunti 33. Fitness Convenience. Rakastan juoksemista ja kehonpainoharjoituksia kotona. Entä sinä? Se kuulostaa fantastiselta. Pidän myös aktiivisesta olemisesta, varsinkin kun sää on hyvä. Huomaan, että juokseminen puhdistaa mieleni ja lisää energiatasoani. Olen täysin samaa mieltä. Ulkoilussa harjoittelun aikana on jotain virkistävää. Lisäksi kehonpainoharjoitukset ovat niin käteviä, voit tehdä niitä missä tahansa. Täsmälleen. Ne sopivat täydellisesti nopeaan harjoitteluun, kun sinulla ei ole paljon aikaa. Ja voit aina vaihtaa sitä, jotta asiat pysyvät mielenkiintoisina. Kyllä. Monipuolisuus on avainasemassa motivaation ylläpitämisessä ja kyllästymisessä. On hienoa löytää itsellesi sopiva ja pysyä siinä. Oppitunti 34. Viihtyisiä pakopaikkoja. Sivilissä on viihtyisiä rantamökkejä, voimme tarkistaa ne. Se kuulostaa ihanalta. Rantamatka on aina virkistävä idea. Eikö? Kuvittele vain herääväsi aaltojen ääneen ja suolan hajuun ilmassa. Se olisi niin rentouttavaa. Lisäksi näkymän on oltava henkeä salpaava. Täysin. Se on täydellinen paikka rauhalliselle pakopaikalle kaukana hälinästä. Ja voisimme nauttia ranta-aktiviteeteista, kuten uinnista tai yksinkertaisesti auringosta. Kyllä. Se on loistava tapa rentoutua ja latautua. Voin jo kuvitella meidät siemailemassa kahvia kuistilla auringonlaskua katsellessa. Se on unelma. Aloitetaan pienen pakomatkamme suunnittelu. Oppitunti 35. Mindfulness-hetket. Kuinka kauan yleensä meditoit?
Meditoin yleensä noin 10–15 minuuttia joka päivä. Se on hieno käytäntö. Se todella auttaa keskittymään ennen päivän aloittamista. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka muutama minuutti voi luoda niin positiivisen vaikutuksen. Huomaan, että se parantaa keskittymistäni ja vähentää stressiä merkittävästi. Täysin. Se on loistava tapa kasvattaa tietoisuutta ja selkeyttä. Lisäksi se on niin helppo sisällyttää päivittäiseen rutiinisi, vaikka olisit kiireinen. Kyllä. Pelkkä hiljainen paikka ja hetken hiljaisuus voivat tehdä ihmeitä. Rakastan rauhan tunnetta, jonka se tuo jokaisen istunnon jälkeen.